Mä oon Jukka Tamminen ja mä nyt kerron tässä videolla sen, miten tietojärjestelmiä tulisi oikein tehdä. Seuraavaksi mä kerron siitä, että miten nyt sitten toiminnan analyysi tuossa pimeällä keskiajalla ja toisaalta olioparadigmassa eroaa toisistaan. Ja aikaisemmin silloin kun ohjelmointi oli nuorta, niin toiminnan analyysi tapahtui sillä tavalla, että tässä meillä on joku homma. Ja jotta me ymmärrettäisiin tämä homma, niin me jaetaan tämä homma alkuosaan ja loppuosaan. Ja jos tämä vieläkään ei ole riittävän yksinkertainen, niin me jatketaan tätä jakoa ja näin me saadaan pieniä yksittäisiä kokonaisuuksia, jotka on helppo ymmärtää. Ja nyt tämä kokonaisuus on jaettu puhtaasti ajallisesti ja tämä näinä paloina tarkoittaa sitä, että me pujotetaan täältä tämmöinen helminauha ja tämä selittää tämän koko toiminnan. Ja nyt tässä jakoperuste ei ole mikään muu kuin ajallinen riippuvuus. Kun tämä sama asia tehdään oliolähtöisesti, niin silloin me lähdetäänkin liikkeelle agenteista. Ensimmäiseksi me kysytään, että kutka osallistuu tämän homman tekemiseen. Ja havaitaan, että meillä on A, B, C ja D. Seuraavaksi me mietitään sitä, että kun me tiedetään minkälainen olio A on, niin mitä A luonnollisesti osaa. Ja siinä vaiheessa me kirjataan tälle A:lle temppu A1 ja temppu A2. Vastaavasti C:lle temppu C1, temppu C2 ja näin myös B:lle ja D:lle. Ja nyt kun me lähdetään kuvaamaan tämän homman tekemistä näiden avulla, niin me käytetään näiden osaamisten, näiden yksittäisten olioiden osaamisia ja sitten niiden välistä yhteistoimintaa. Ja ajatellaan niin, että tämän homman A aloittaa, tekee jotakin, mitä osaa johonkin saakka, sen jälkeen lähettää viestin B:lle, joka jatkaa, B lähettää viestin C:lle, joka jatkaa, C lähettää viestin D:lle. D saa tehtävän siinä vaiheessa ja lähettää taas oman tuloksensa B:lle ja B vastaa A:lle ja tässä vaiheessa tämä tehtävä on tehty. Ja nyt mielenkiintoista tässä on se, että näin kuvattu toiminnallisuus on kompleksisuudeltaan ainoastaan 10% siitä, mitä näin kuvattuna siitä saadaan aikaiseksi. Ja syykin tähän on ilmeinen. Jos me otetaan nämä täällä olevat oliot tietojoukkoina tänne, siis pelkkinä tietorakenteina tänne, niin pelkkä ajallinen jako tästä toiminnallisuudesta siitä seuraa helposti, että joka paikassa täällä joudutaan viittaa lähes kaikkiin näihin
Ja tämä yksinkertainen muutaman viestin kokonaisuus muuttuu tällaiseksi referenssisekamelskas. Ja oikeastaan viimeinen huomio tähän on se, että jos me ollaan tehty tämä analyysi tällaisena funktionaalisena dekompositiona, niin me ei olla aloitettu tätä analyysiä vielä. Jos me taas ollaan tehty se analyysi tällaisena agenttien välisenä vuorovaikutuksena, tätä ei ole aloitettu. Ja tälle analyysille on olemassa erilaisia nimiä, use case, prosessi, workflow ja niin edelleen.